Ferdinand Garoff on psykologi ja psykoterapeutti ja toimii Traumaterapiakeskuksessa. Hän on myös Suomen Punaisen Ristin psykologien valmiusryhmän jäsen sekä vie asiantuntija-apua sodista, onnettomuuksista ja luonnonkatastrofeista kärsiviin maihin. Puheenvuoro avaa katsojalle rasismin ja syrjinnän psykologisia vaikutuksia. Toivotetaan lavalle tervetulleeksi Ferdinand Garoff. Kiitoksia tämmöisestä lämpimästä tervetuloa-uploadeista. Ensinnäkin mä ehkä tätä puheenvuoroa valmistellessani tuli semmoinen mieleen, että se on tärkeää ehkä tarkastella rasismia siitä näkökulmasta, että mitä se kaikissa aiheuttaa. Eli sekä niissä, joilla on tavallaan tämmöisiä, jotka sitten on taipuvaisia tämmöiseen rasistiseen toimintaan, että sitten niiden näkökulmasta, jotka on tavallaan sen rasismin kohteena. Ja nämähän saattaa olla samat ihmiset näissä eri tilanteissa. Eli tavallaan semmoisena kokonaisvaltaisena näkökulmana tähän teemaan. Ja toki tähän liittyy tavallaan, sanotaan täällä Suomessa ehkä tämmöiseen valkoisuuden normiin, eli tavallaan siihen, että mikä on täällä tavallista. Ja toisaalta rasismi jossain muussa kontekstissa voi sitten näyttäytyä ihan erilaisena tavallaan se, että minkälaisia oletuksia on erilaisista ihmisryhmistä ja muuta tämmöistä. Ja usein näihin liittyy tämmöinen hierarkinen käsitys siitä, että kuka kuuluu tehdä minkälaista työtä ja minkälaisessa asemassa on ja minkälaisia vastuita ja mitä voi odottaa ihmisiltä. Ja siinä on tietty tämmöinen paremmuusjärjestys näissä kysymyksissä usein. Ja siihen voi liittyä myös tämmöisen se, että omaksuu sen roolin, joka on ikään kuin annettuna tavallaan semmoisessa rasistisessa hierarkiassa. Ja se voi olla sekä semmoinen vähemmistöidentiteetti, että tavallaan tämmöinen suosittu ehkä tämmöinen paremmuusjärjestyksessä korkeampi oleva joku tämmöinen enemmistöidentiteetti. Aina kuitenkaan se ei tällä tavalla ole. Jos mä puhun omasta taustasta, niin mähän on itse tavallaan identiteetiltä, jos ajattelen, niin yksi keskeinen osa on se, että mä oon suomenruotsalainen. Ja suomenruotsalainenhan on tämmöinen vähemmistö täällä Suomessa, joka kuitenkin katsotaan usein olevan tämmöinen parempi osainen. Eli tavallaan vähemmistöidentiteetti ei välttämättä aina tarkoita sitä, että on jotenkin eriarvoisessa tavallaan asemassa tai ainakaan huonommassa asemassa. Eli tämän tyyppinen ulottuvuus saattaa sitten myös liittyä tähän. Ja tosiaan se voi olla tätä, että se on semmoinen sisäistetty identiteetti ja tavallaan sen sisäistetyn identiteetin kautta luokittelee itsensä sitten johonkin ryhmään kuuluvaan. Ja tietyllä tavalla se rakenne voi tätä tukea ja esimerkiksi jos ajatellaan suomenruotsalaisia, niin on ruotsinkielisiä kouluja ja ruotsinkielistä koulutusjärjestelmää ja muuta tämmöistä, joka tietysti vahvistaa tämmöistä identiteetin luomista, mutta se voi olla sitten muunlaisia rakenteita, jotka tavallaan tukee myös tätä. Ja toisaalta se voi olla tätä, että jos sitten vahvasti sisäistää tämän ideologian niin ja tavallaan on semmoisessa vähemmistöryhmässä, joka tavallaan sitten on tämmöisessä hierarkisessa järjestyksessä alemmassa roolissa tai vaikeammassa asemassa, niin voi olla niin myös, että ikään kuin sisäistää tämän ja pyrkii tavallaan sitten toimia näiden normien parissa, mutta ikään kuin sitten ajattelussaan kuitenkin omaan ryhmään kuuluvista ajattelee samalla tavalla kuin sitten enemmistö ajattelee tavallaan tämän hierarkian osalta. Eli tämän tyyppinen ajatus saattaa olla semmoinen, joka sisäistyy ikään kuin itsestäkin huolimatta, vaan sen kautta, että elää siinä ympäristössä, jossa elää. Ja tämä on tosiaan semmoinen, jota ylläpitää tämmöiset yhteiskunnalliset rakenteet ja toisaalta myös se, että miten kohdataan tämmöisissä yksittäisissä tilanteissa ja tämmöisissä, missä koetaan sitten erilaista eriarvoisuutta tai muuta tämmöistä, tai jossa syntyy tämmöisiä oletuksia siitä, että miten tulee käyttäytyä tai muuta tämmöistä. Eli se on semmoinen, jota ylläpidetään tämmöisissä hyvin hienovaraisissa vuorovaikutuksissa arjessa koko ajan ja toisaalta näiden rakenteiden kautta. Ja toisaalta tässä on hyvä huomioida se, että miten se tämän rasismin vaikutukset kohdistuu, niin se riippuu tosi paljon siitä, että missä roolissa siinä kokonaisuudessa on. Että jos kuuluu siihen enemmistöön, niin on aika helppoa tavallaan olla huolehtimatta siitä asiasta, koska se ei itselle ole kovin ilmeistä, tai sitten se suosii itseään siinä järjestelmässä, että ikään kuin sanotaan vaikka, no jostain ulkoisesta syystä tulee valituksi johonkin tiettyyn työhön tai jotain muuta tämmöistä, joka tavallaan sitten kuitenkaan sitten se on helppo ehkä laskea sille oman osaamisen piiriin ja sitä kautta ajatella, että on hyvä ihminen vaan sen takia, että kuuluu johonkin ryhmään sen sijaan, että ikään kuin kyseenalaistaa näitä valintoja.
Eli tämän tyyppinen niin kuin näkökulma on aika helppo, niin kuin sen kanssa on helppo olla tai helpompi olla tavallaan riippuen siitä, että missä asemassa siinä on. Ja voi olla myös niin, että niille, jotka sitten kokee, että he kilpailee tavallaan tämmöisissä niin kuin tietyn tyyppisissä niin kuin tilanteissa toisten ihmisten kanssa, jotka on niin kuin erilaista taustaa, niin voi olla toki myös niin kuin edullista ikään kuin puolustaa näitä niin kuin olemassa olevia rakenteita jollain tasolla. Että se on niin kuin tavallaan myös seurausta näistä rakenteista jollain tavoin. Ja tietysti niin kuin sitten, että miten siihen suhtautuu, niin se on erilainen kysymys. Mutta niin kuin tietyllä tavalla se on niin kuin edullista joillekin ihmisille tehdä näin. Sitten jos mietitään tavallaan tämmöistä käsitettä kuin vähemmistöstressi, tämä on tietysti käsite, joka ei ainoastaan kytkeydy niin kuin rasismiin ja rasistisiin kysymyksiin, vaan se koskee niin kuin tavallaan vähemmistöjä niin kuin laajemmassakin merkityksessä, ja se on niin kuin hyvä huomioida tässä kohtaa, joskaan mä en niin kuin niihin näkökulmiin tässä nyt erityisesti mene. Mutta tavallaan jos ajattelee tätä niin kuin inhimillistä vuorovaikutusta, ja voidaan puhua jopa niin kuin nisäkkäistä tai sanotaan vaikka niin kuin laajemmassa merkityksessä erilaisista sosiaalisista eläimistä, esimerkiksi, niin tiedetään se, että niin kuin se hierarkinen asema on se, joka määrittää sitä, että kuinka paljon stressiä kokee. Eli tavallaan tiedetään se, että ikään kuin jos on semmoisessa asemassa, että on matalammassa asemassa jossain hierarkiassa, niin koetaan enemmän stressiä yleisesti ja sitten nimenomaan tämmöisessä sosiaalisessa vuorovaikutuksessa. Ja se tietyllä tavalla myös oikeuttaa niin kuin muiden niin kuin ryhmän jäsenten negatiivista käytöstä niin kuin itseä kohtaan. Eli tavallaan tämä on niin kuin semmoinen seuraus siitä ja se aiheuttaa itsessään stressiä. Ja sen ehkä tunnistaa jo semmoisissa tilanteissa, että jos ajattelee, että niin kuin tulee uutena ihmisenä johonkin uuteen yhteisöön ja on epävarma niin kuin omasta asemasta ja näin poispäin, niin se aiheuttaa stressiä ennen kuin ikään kuin löytää sen oman paikkansa siinä niin kuin hierarkiassa tietyllä tavoin. Tai sitten toisaalta sitten se, että jos kokee, että on tämmöinen niin kuin itselle päätyy kaikki nämä niin kuin tavallaan huonoimmat tehtävät tai vaikeat asiat, niin se voi olla tämmöinen niin kuin seuraus ikään kuin tavallaan tämmöisestä koetusta hierarkiasta yhteisössä. Eli tavallaan tämän tyyppinen, tämä on niin kuin luonnollista, että ikään kuin tämmöisestä seuraa stressiä. Ja tosiaan tämä niin kuin vähemmistöön kuuluminen ja vähemmistöidentiteetti on tämmöinen, joka altistaa tietyn tyyppisille stressitekijöille. Eli tavallaan sitä kautta, että ainakin joutuu miettimään sitä omaa roolia ja asemaa enemmän kuin muut ihmiset tavallaan, jotka kuuluu enemmistöön, jotka tavallaan sitten ei koe näitä samoja asioita tai ei niin kuin joudu miettimään näitä asioita samalla tavalla. Ja toki tämä niin kuin näyttäytyy tosi eri tavalla sitten eri tilanteissa riippuen siitä, että minkälaiseen vähemmistöön kuuluu. Ja sitten tämmöinen niin kuin aspekti, joka mun mielestä on tässä mielenkiintoista niin kuin huomioida niin kuin vaan itsestä on se, että olen suomenruotsalainen. Se tarkoittaa sitä, että mä puhun ruotsin kieltä äidinkielenä, mutta olen opiskellut suomeksi ja mun vaimo on suomenkielinen ja olen niin kuin oppinut suomen kieltä hyvin sillä tavalla, että suurin osa ihmisistä ehkä ei tunnista sitä, että mä puhun, niin kuin, että suomi on mun toinen kieli. Ja toisaalta mä olen valkoihoinen, joka tekee sen, että mä niin kuin en erotu ehkä muista ihmisistä täällä Suomessa niinkään paljon. Toki mulla on vähän tummemmat piirteet ja sitten kun ihmiset katsoo mun nimiä, niin sitten he saattaa olettaa, että mä kuulun johonkin muuhun ryhmään. Mutta tavallaan se ei ole ehkä niin kuormittava tekijä tai niin ilmeinen tekijä monessa tilanteessa. Eli tavallaan tämä niin kuin ilmeinen erottuminen on semmoinen, joka sitten luo niin kuin stressiä semmoisissa tilanteissa, jossa niin kuin itselle esimerkiksi ei niin tämmöistä stressiä tule. Ja tosiaan nämä niin kuin mielikuvat sitten näistä erilaisista vähemmistöistä, niin nehän on hyvin erilaisia. Ne toki riippuu siitä, että mitä ne on niin kuin tavallaan siinä jaettuna siinä suuremmassa yhteisössä tietyllä tavoin. Eli jos otetaan nyt suomenruotsalaiset taas esimerkkinä, niin tavallaan ne mielikuvat, jotka heistä on, niin ne on ehkä hassuja ja omituisia ajoittain, mutta ne on harvoin niin kuin negatiivisia varsinaisessa merkityksessä, ellei sitten ajatella, että he on esimerkiksi yleen katsovia tai katsoo itseään olevan niin kuin parempia tai tärkeämpiä ihmisiä. Sen tyyppisiä stereotypioita on, mutta se tietysti muokkaa ihan eri tavalla sitä käyttäytymistä kuin sitten, jos ajatellaan jotain muita vähemmistöjä. Eli tavallaan se mielikuva on aika riippuvainen tästä ja se niin kuin voi tarttua tavallaan semmoisista hyvin, niin kuin, mitä mä nyt sanoisin, täysin niin kuin voi olla, että tulee leimatuksi johonkin ryhmään kuuluvana ilman, että oikeasti kuuluu siitä vaan jostain ulkoisista piirteistä johtuen tai nimen perusteella tai jotain muuta tämmöistä. Eli tämä on niin kuin toinen puoli, joka tavallaan tästä tulee ilmi. Ja
toisaalta sitten voidaan ajatella sitä, että niin kuin sitä identiteetin muodostumista sitten tämmöisessä kontekstissa. Eli tavallaan se, niin kuin minkälainen identiteetti sitten niin kuin muodostuu, niin se tietysti, jos kuuluu vähemmistöön, niin voi tietyllä tavalla olettaa, että se identiteetin muodostuminen on aina niin kuin kompleksisempaa tietyllä tavalla, kuin jos kuuluu enemmistöön, jossa tavallaan sitten ei tarvitse niin kuin ehkä miettiä niin paljon sitä erilaisuutta ja erottumista ja muita tämmöisiä tekijöitä. Eli tavallaan se on niin kuin tietyllä tavalla niin kuin helpompaa semmoisessa kontekstissa niin kuin rakentaa se identiteetti. Ja tämä, niin kuin, että se, että mitä se identiteetin, niin kuin, mitä kantaa, niin mikä se merkitys on, tai se, että asetetaan johonkin vähemmistöön tai jollain muulla tavoin, niin se, että miten se ilmenee, niin riippuu kovasti siitä niin kuin omasta elämänvaihetilanteesta ja muista tämmöisistä kontekstuaalisista asioista. Että onko se sitten se, että sanotaan nyt vaikka, että jos kuuluu uskonnolliseen vähemmistöön, niin se, että niin kuin on sitten sitä oman niin kuin uskonnon opetusta koulussa, niin se on tietyllä tavalla sitä, että sitten se tietysti muut niin kuin omassa luokassa huomaa, että sinne mennään ja sitten on sitä opetusta siellä tai jotain muita tämmöisiä. Mitä se käytännössä niin kuin tarkoittaa, niin se riippuu kovasti siitä, että niin kuin mihin vähemmistöön kuuluu, mutta myös tavallaan siitä elämänvaiheesta ja niistä asioista, mitä tekee. Eli se voi olla positiivista tai negatiivista, mutta tavallaan se voi niin kuin vaihdella sitten ajan mittaan, että miten se niin kuin tavallaan sitten on rakentunut. Ja tietysti tämä niin kuin vaikuttaa myös siihen identiteettiin ja hyvin voi olla myös niin kuin tavallaan näin, että jos mä otan nyt esimerkin omasta elämästä, niin meillä on pieni lapsi. Niin tavallaan se, että meillä on pieni lapsi, joka menee ruotsinkieliseen päiväkotiin, niin se niin kuin itselleni korostaa sitä minun suomenruotsalaisuutta suhteessa siihen, että nyt pitkään aikaa mun ei ole tarvinnut niin kuin suhtautua niihin rakenteisiin, jotka niin kuin ylläpitää sitä vähemmistöidentiteettiä. Eli tämän tyyppiset asiat sitten on niin kuin tämmöinen kysymys. Tai sitten tavallaan sanotaan näin, että sitten jos on siinä vaiheessa, että puhutaan vaikka niin kuin, avioliitosta tai tämmöisistä, niin mitä oletuksia tavallaan sen tyyppisiin rakenteisiin sitten liittyy, niin tavallaan se on niin kuin, niin se voi olla tämmöinen tekijä, joka näyttäytyy sitten siinä vaiheessa eri tavalla kuin jossain muussa tilanteessa. Tässä on niin kuin tämä viimeinen pointti on ehkä tämmöinen, että sitten niin kuin tässä on hyvä huomioida, että miten niin kuin asemoituu sitten näiden kysymysten osalta niin kuin itse, jos huomaa tavallaan näitä tekijöitä itsessään. Että helpostihan se voi olla niin, että leimataan tämä rasismi-asia semmoisen hyvin negatiivisena asiana ja se, että on jollain tavalla niin kuin tunnistaa sitä itsessään, niin kokee, että on jollain tavalla epäonnistunut tai virheellinen tai jotain muuta tämmöistä. Ja mun mielestä siinä on hyvä huomata, että se on tämmöistä, niin kuin mikä aika huomaamattomasti niin kuin tulee omaksutuksi oman elämän aikana erilaisissa vuorovaikutustilanteissa, erilaisten rakenteiden kanssa. Ja näin ollen ikään kuin se, että niin kuin, missä se, niin kuin se syyllisen etsiminen voi olla aika vaikeaa. Et se on mun mielestä tärkeää tunnistaa näitä asioita, mutta se, että niin kuin sitten syyllistää itseään tai niin kuin näitä asioita, niin se voi olla semmoinen epätarkoituksenmukaista ehkä. Eli tavallaan tämmöinen ajatus tosiaan siitä, että niin kuin yksin ei kannata kuitenkaan sitä vastuuta siitä. Sitten mä ajattelin tämmöistä teemaa kuin mikroaggressiot. Mun on nyt pakko myöntää, että tässä kohtaa tämä ei ole semmoista, mikä on itselle kauhean tuttua tavallaan tämmöisenä niin kuin lähestymistapana. Mutta mun mielestä tässä on paljon semmoisia elementtejä, jotka niin kuin tulee esimerkiksi vastaan siinä. Tai jos mä kerron sen tällä tavalla. Psykoterapeuttina työskennellessäni, niin se mitä mä teen paljon siinä psykoterapeuttisessa vuorovaikutuksessa on se, että mä pyydän ihmisiä kuvaamaan niin kuin erilaisia tilanteita tai kokemuksia, mitä heillä on ollut. Ja se, joka mun mielestä on usein hedelmällistä niissä niin kuin kuvauksissa on se, jos pystytään löytämään niitä yksittäisiä elementtejä tai tämmöisiä vuorovaikutustilanteita, joissa tavallaan sitten huomaa tapahtuvan itsessä jotain. Ja tavallaan nämä hienovaraiset elementit usein on ne, joihin puuttuminen niin kuin auttaa tai auttaa tunnistamaan semmoisia syvällisempiä ilmiöitä. Ja musta tuntuu, että tämä mikroaggressiot on just sen tyyppinen niin kuin teema, jossa tavallaan niin kuin, se on hyvin hienovarasta ja se on aika vaikeasti tartuttavissa tavallaan nämä elementit, mutta tämä on se niin kuin kumuloituva vaikutus, joka on se haaste tavallaan tässä, ja joka sitten ylläpitää nimenomaan näitä niin kuin rakenteita, joita on olemassa ja näin poispäin. Näin ollen se on hyvin niin kuin tärkeä elementti, ja se, joka on niin kuin tärkeää siinä on sekä huomata se, että jos itse vahingossa tavallaan siihen niin kuin ajautuu tekemään tällaisia elementtejä tai olettamuksia, tai sitten toisaalta sitä, että jos niitä kohtaa, niin sen, että jos niitä kohtaa, niin miten antaa niiden koskettaa itseään tai miten niitä tulkitsee, niin musta tuntuu, että tämä on niin kuin tärkeä elementti tavallaan tässä kohtaa. Ja tämä nyt on musta tuntuu hirveän niin kuin kontekstisidonnaista, että mitä nämä mikroaggressiot niin kuin on.
Eli tavallaan se, että paljon tätä tutkimusta on tehty Yhdysvalloissa, jolloin tavallaan tähän niin kuin rasismiin sisältyy paljon niin kuin ehkä erilaisia olettamuksia ja asioita kuin ehkä täällä Suomessa. Osittain on paljon samantyyppisiä asioita, mutta tässä on niin kuin, pitää olla aika tarkkana siitä, että mitä nämä niin kuin eri konteksteissa ehkä tarkoittaa. Ja tässä on nyt jotain tämmöisiä niin kuin, esimerkkejä tästä, eli tämmöisiä niin kuin oletetaan rikolliseksi esimerkiksi, tavallaan se, että jollain tavalla niin kuin suhtaudutaan semmoisella varovaisuudella tai orientoidutaan tai havainnoidaan tai jotenkin vaan muuten tavallaan sitten niin kuin tulee semmoinen olo, että on varuillaan, ja tämä voi olla aika hienovarasta. Toinen on tämmöinen niin kuin erilaisuuden olettaminen tai korostaminen, eli eri tavoin niin kuin korostaa sitä erilaisuutta tai haluaa tietää toista. Se voi toki olla uteliaisuuttakin, mutta se kuitenkin korostaa semmoista niin kuin erilaisuutta siinä vuorovaikutuksessa aina. Sitten tämmöinen lahjattomuuden tai tietämättömyyden olettamus, oletetaan, että niin kuin esimerkiksi tämmöistä, että puhutpa sinä hyvin suomea tai jotain muita tämmöisiä elementtejä, jotka tavallaan sitten niin kuin ikään kuin väheksyy sen toisen taitoja tavallaan siinä tilanteessa, joka tietyllä tavalla se on semmoista nostamista, mutta samallahan se on niin kuin ikään kuin olettaa paljon asioita sen toisen taustasta esimerkiksi. Sitten arvojen ja kulttuurin vähättely, eli jos toisella on tärkeitä arvoja tai asioita, mitä kokee tärkeäksi, niin tavallaan niiden vähättelyä. Sitten tämmöisen syrjivän terminologian tai kielenkäyttö on tietysti yksi elementti tässä kohtaa, että minkälaista kieltä käyttää toisista ihmisistä. Tämmöisten stereotyyppisten näkemysten esittäminen siitä, että minkälaisia toiset ihmiset on tai muuta tämmöistä. Toisen kokemuksen vähätteleminen. Nimenomaan tässä voi olla se, että jos tämmöisen mikroaggressio niin kuin tarttuu, niin sehän voi olla semmoista, että sitten jos siinä lähtee puolustautumaan toinen henkilö, niin se nimenomaan voi olla tämmöinen niin kuin toisen kokemuksen vähätteleminen. Ja sitten tämmöisen niin kuin eriarvoisuuden tai alemman statuksen olettaminen, esimerkiksi jos kohtaa ihmisissä jossain työyhteisössä, niin heti se oletus, että jos näyttää erilaiselta, niin hän on jotenkin alemmassa asteikossa hierarkiasta jotain muita tämmöisiä asioita. Niin tämän tyyppisiä asioita niin kuin tähän vaikuttaa. Ehkä tavallaan se, että jos ajattelee sitten tätä niin kuin kohtaamista ja käsittelyä, niin musta tuntuu, että se ensimmäinen elementti on tämä tunnistaminen tässä kuitenkin aina. Eli tavallaan se, että niin kuin ensinnäkin itsessä se, että miltä ne vuorovaikutustilanteet tuntuu. Toisaalta niin kuin tavallaan jos kokee, että itsensä kohdistuu tämmöistä rasismia tai syrjintää, mutta musta tuntuu, että erityisesti niin kuin ammattilaisena tässä on hirveän tärkeää tunnistaa se, että miltä se vuorovaikutus tuntuu. Ja jos tuntuu siltä, että tämä tuntuu kovin vieraalta tai epämukavalta jollain tavalla, niin miettiä, että mikä se elementti on, joka tekee sen. Eli tavallaan tässä on niin kuin molemmat puolet hirveän tärkeitä. Ja sitten toisaalta se, että miten näkee toisia ja miten tulee nähdyksi tämmöisissä vuorovaikutustilanteissa, että niin kuin millaisella ikään kuin katseella toista katsoo. Minusta tuntuu, että tämä on hyvin tärkeä elementti kanssa. Ja tavallaan siinä kanssa tämä hienovarainen elementti, että mikä se, niin kuin, miltä se tuntuu ja miltä tavallaan se tuntuu niin kuin se toisen katse tai se, että miten siinä niin kuin ollaan, niin se on tärkeää. Ja sitten tosiaan tämä, niin kuin, mä ehkä ottaisin tämmöiseksi viimeiseksi teemaksi, niin kuin jos puhutaan työyhteisöstä, niin puhutaan tämmöisestä käsitteestä kuin psykologinen turvallisuus. Eli tavallaan se on semmoinen jaettu kokemus siitä, että miten hyvä on olla jossain yhteisössä, mikä tuntuu turvalliselta tehdä esimerkiksi, tai onko turvallista puhua avoimesti asioista ja muuta tämmöistä. Ja tavallaan tämän niin kuin, tunnistaminen sitten työyhteisössä, jossa on sitten erinäköisiä eri niin kuin ryhmiin kuuluvia ihmisiä, niin tavallaan se, että miltä tavallaan se vuorovaikutus tuntuu siinä ja mitä me voidaan yhdessä jakaa ja tämmöistä, niin musta tuntuu, että tämä on hyvin tärkeä teema. Etenkin semmoisissa konteksteissa, jossa tehdään semmoista niin kuin työtä, johon liittyy erilaisia riskejä tai vaaratekijöitä, esimerkiksi terveydenhuollossa tai se, että jos tehdään päätöksiä toisten ihmisten puolesta, esimerkiksi sosiaalipalveluissa tai jossain tämmöisissä muissa konteksteissa, niin siinä on erityisen tärkeää tavallaan nämä psykologisen turvallisuuden niin kuin tunteminen, koska se on se, joka mahdollistaa niin kuin sen työyhteisön oppimisen ja meidän niin kuin toiminnan niin kuin parantaminen. Ja sitten kaiken kaikkiaan niin otetaan tilaa puhua näistä elementeistä ja pyritään luomaan tämmöinen turvallinen tila, jossa voidaan sitten jakaa näitä kokemuksia. Niin tämä olisi ehkä tämmöinen niin kuin lyhyesti tavallaan tämä kokonaisuus, mitä mä nyt tässä olisin teille esittelemässä. Toivottavasti nyt antoi jotain eväitä tavallaan tähän näihin rasismiin ja syrjinnän psykologisiin vaikutuksiin. Kiitoksia.